No joo, hei Rene. Julia, voisiko tavata? Voisiko tavata. Miten sä päädyit tuonne salkkareille? Mä päädyin 3 koekuvauksen jälkeen. Mä menin ihan sellaiseen yleiseen koekuvaukseen. Semmoisesta kuin roolituspalvelu Helsingissä. Ja sen jälkeen oli 2 koekuvausta ja sen jälkeen, että varmistettiin rooli. Joo, mikä on salkkareissa näyttelemisessä kivointa? Kivointa? Varmaan semmoiset eri haasteet, mitä siitä tulee, että saa tehdä kaikki hyväntekeväisyysjuttuja ja muita kampanjoita ja tommosia niin kuin se näyttelemisen ohella. Mutta se näyttelemisessä varmaan kivointa on se, että saa eläytyä jonkun toisen ihmisen elämään ja lähteä miettimään, että millaista se olisi ollut toisen ihmisen saappaissa. Joo, eikö salkkareissa on aika nopea tuo tahti? Joo, kyllä se on tosi nopea kuvaustahti. Että siinä kannattaa pysyä mukana. Joo. Mitä muita näyttelijän töitä olet tehnyt? Aikaisemmin? Pienempään mä olin sellaisessa sarjassa mukana kuin Harvoin tarjolla. Mä olin silloin ehkä joku 8-9-vuotias. Ja sitten tässä niin kuin parin vuoden sisällä, kun mä oon salkkareissakin ollut, niin mä oon tehnyt yhden lyhyt elokuvan ja yhden toisenkin sellaisen niin kuin opiskelijapohjaisen niin kuin lyhyt elokuvan, eli niin kuin niin iso painoarvoa mun äiti. Ja sen lisäksi mä oon tehnyt joskus mallinommia jonkun verran ja mitenköhän muuta, mainoksia ja kaikenlaista tuommoista. Kaikki nyt ei suoraan liity näyttelyyn, mutta kameran kanssa työskentelyyn. Mikä on sun salkkarit lempihahmo? Salkkareissa? Toinkin hyvä kysymys, jos mä mietin hahmoina pelkästään, niin mä sanoisin jopa Lasse. Se on mun mielestä semmonen kunnon, tai Kari Taalasma ehkä jopa, me tehtiin, tai joo, Kari Taalasma ehkä on silleen hahmoa niin kuin tosi semmonen. Mun mielestä siinä on hauskasti rakennettu hahmo, niin täytyy sanoa se Taalasma, joo. Niin se on samantyylinen rooli, niin joo. Minkä ikäinen olet? 19 vuotta tällä hetkellä. Mä syntynyt 2001. Käytkö lukiota? Mä valmistuin sieltä nyt viime syksynä 2020. Eikö niin, siitä oli Instassa ehkä joo. Joskus. Joo, mä valmistuin sitä. Joo. Oletko ajatellut pyrkiä teatterikorkeakouluun? Oon mä ajatellut sitä, mutta mä oon todennut, että mieluummin, jos mä lähden niin opiskelemaan näyttelyyn, niin mä lähden mieluummin jonnekin ulkomaille opiskelemaan näyttelemistä. Mutta ei se nyt pois sulle sitä, että mä Suomessakin hakesin sinne, mutta sinne tällä hetkellä mä haen siis kauppikseen, eli kauppakorkeakouluun, ja sitten katsotaan, jos se nappaa, niin sitten varmaan Englantiin tai Jenkkeihin, niin näyttelyä lähden arvostamaan. Onko salkkarit tuonut sulle julkisuutta sen myötä paljon? Kyllä se on jonkun verran, tuonut, että kyllä pakosti, kun naamasi ja TV:ssä näkyy, niin kyllä sitä varmaan jonkun verran tulee. Katotko sä itse salkkareita? Täytyy sanoa, että aika huonosti katon, että mä yritän pysyä kärryillä, mutta kyllä sitä niin kuin pakosti tulee seurattua ihan paikan päältäkin, kun sitä tehdään ja muuten, että miten muiden hahmojen elämissä tapahtuu, mutta TV:stä katon silloin, kun tulee. Joo. Jos asuu kohdalla ja jos on joku kohtaus, jota mä kovasti treenannut tai miettinyt, niin sitten mä katson sen kohtauksen yleensä itseltäni, niin, mutta sitten jotkut niin kuin, tavallaan kuviot saattaa kiinnostaa, mutta yleensä niin kuin, ei katso joka päivä mitenkään. Joo, onko siinä harjoituksia tai niin kuin semmoista paljon sitten? Se riippuu tosi paljon näyttelijästä itse, että miten sen tekee. Joo, tai niin kuin tehdään keskenään näyttelijöillä sitten. Joo, se riippuu tosi paljon, että minkä tyylinen kohtaus, jos on tosi vaikea kohtaus, niin siitä saadaan puhua ennen sitä, että kyllä mä oon puhunut monta kertaa niin kuin vastaväittelijän kanssa. Niin kuin just vaikka tuotannossa sille, että miten tehdään mahdollisesti joku vaikea kohtaus. Joo, kuinka pitkää, en tiedä on vaikea kysymys, mutta salkkareitten yhden jakson käsikirjoitus, montako sivua siinä? Mä en saa vastaa tuohon, se on niin vaihteleva juttu. Joo. Mä en ole oikeastaan mitään hajua. Tuleeko ne silleen niin kuin koko jakso vai tuleeko ne kohtauksena yleensä? Mä en oikeastaan saa vastaa tuohon, se on sä voit kysyä sitä joltain muulta, mä en ole ihan varma. Joo. Kumpi pari sun mielestä sopii paremmin yhteen? Anna ja Benjamin vai Severi ja Anna? Mun mielestä paremmin yhteen sopii varmaan sen takia
Anna ja Benjamin, koska Benjamin on niin kova yrittämään, se on niin sinnikäs jätkä, niin tota... Joo. Niin se ansaitsee Annan. Joo, kyllä se minustakin on. Onks näin? Parempi näyttö. Okei. Okay. Joo. Mikä on yleensä näyttelemisessä kivointa? Yleisesti. Ehdottomasti se haaste. Ja jos tulee joku semmoinen asia, jota sun pitää näytellä, joka on muutenkin elämässä vaikea juttu tai tabu, josta ei puhuta, ja sitten sun pitää näytellä se, ja sun pitää miettiä se niin omassa päässä uudestaan, niin sen niin kuin tavallaan tuominen kameralle on ehkä se haastava juttu. Joo. Että sä pystyt eläytymään siihen rooliin aidosti. Onko sulla haaveita tulevaisuuden suhteen? Useita haaveita, onko se liittyykö näyttelyyn vai? No vaikka ihan mitä haluat. Joo, no näyttelyn suhteen totta kai silleen unelmat on tosi korkealla ja muuta. Mutta en mä tiedä, moni rautoi tulee sitä hetkeä, niin katsotaan, että mistä tulee paras lopputulos, niin sitä kohti mennään. Joo, onko se Johannes veli, että onko se niinku tuo jehovalaisuus vai lestadiolaisuus vai mikä se niinku on? Se on ihan oma lahkonsa. Ah, se on niinku oma. Se on ollut aikaisemmin, tietysti. Joo, se on ollut, joo, mä tiedän. Mutta se on se, mun mielestä niinku, se on tavallaan ihan oma juttu se oma lahko, joo. Joo, mä luulen, että se Cindy on siellä lahkossa sitten, että jotenkin liittyy siihen, kun se vissiin palaa. Sä luulet? Joo, se vissiin palaa se hahmo. Aha. Onko se kuullut? Se on niinku ihan julkista vissiin, että se palaa se Mia, mikä se on se? Joo, Mia. Joo, vissiin se on julkista, mutta mä en sen enempää kommentoida, että mitä siellä tapahtuu. On noissa kulisseissa, kun on lavasteita, on niissä vaikea eläytyä. Lavasteissa? Niin, siellä Konalassa niissä. Studion lavasteissa ei. Se on itse asiassa tosi silleen, tavallaan se on helppo miettiä, kun on nähnyt monta kertaa, mitä näyttää. Ne ei yhtään vaikea eläytyä, mutta sitten tavallaan jos on joku vaikea lokaatio, jos mennään vaikka ostoskeskukseen ja normaalisti ihmiset kävelee sen paljon ohi ja muuta, niin se on ehkä vähän vaikeampaa, kun siitä on niin paljon häiriötekijöitä. Mutta kiitos sulle paljon haastattelusta ja hyvää ja onnistua uutta vuotta. Samoin. 2021. Kyllä, samoin. Toivottavasti sun näyttelyhommat lähtee.